voi mennä ihan sinne umpimetsään ja siellähän on aina haasteita, sun pitää ylittää esteitä ja sun tasapaino kehittyy ja sä kiipeät mäkeä ylös ja kauemmin. Niin sitten se, kun siinä paistinpannulla, sitä ei tarvi ryöpätä, mutta sitä jos keittää kauemmin tai siis... Kun sieltä ei seitikistä ei tule maitoa. Tuleeko niistä aina? Tulee niin, aina? Näistä tulee aina tulee maitoa. Se riittää, kun koskee tähän. Niin. Mutta tässä on se hyvä, kun tämä on tämmöinen kapea. Niin, niin sitten se on helppo liikkua metsässä sen kanssa. Ja jos on sieniveitsi, niin se... Ja tavallinen punainenkin kärpässieni niin voi näyttää aika valkoiselta. Joo, ihan tyypillisiä oli kyllä. Joo, sitten kun sä yhden kerran löydät, mäkin etittiin monta vuotta, niin sit sä löydät niitä aina. Siinä on 2 metriä.